Erittäin mukavaa perjantai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Täälläpä on kuulkaapas uuden uusi peli. Gargantorts. Luonnollisestikin tällainen nimi ruvetaan miettimään, että vähän kutsutaan Gargaksi. Ei Reactus peliksi, vaan Gargaksi. Niin Gargantonshan on siitä hyvä sitten jatkumo. Todellakin, tää on tulituore peli. Gargantons. Niin ihan tämmönen 50 pienoinen testi 50 sentin panoksella. Tutustutaanpas tähän peliin. Minkälainen tämä oikein on? Ainakin pöntön sisällä oleva mestari on nyt hieman niinkun toisen näköinen. Ai jäi tuossa, kun olisi ollut yksi vielä. No aika hyvin lähti rullaamaan siltikin. Tänne. Mikäs tämä on? Black hole. Okei. What? Aika mielenkiintoinen. Supernova. Nyt ei tää nyt kyllä mikään hyvä ole tämä. Mitäs tää nyt on? Tähän pystyy muuttumaan aika... Näytti kyllä toi alku aika huonolle toi. Tuleeks tähän vieläkin? Onpas muuten aika... Aika niinku sanoisin, että interesting. Aha, tänne tuli joku X2kin. Eihän tätä äsken ollut. Okay. No on sieltä jo 10, tuli 11 euroa. Mitähän tässä nyt oikein tapahtuu? Mitähän kummoa tässä tapahtuu? Aha, eli onko se nyt se karkaminkua? No eihän siellä ole mitään. Ei kertaka. Tämäkö se oli? Sanotaanko näin, että onhan niitä parempiakin nähty. Nytkö se lähtee? Oho! No niin! Pikwin! Jihaa! Sieltä 100x! Voi maho! Kylläpä on! Ai mit! Joo! No! Pönttö on auki! On mielenkiintoinen peli kyllä, täytyy todeta. Välikohan tässä on maksimivoitto? Lukeeks täällä? Kyllä
kyllä kai tässä varmaan ainakin se 1500 myöskin niin peruskarkassa. Onpa aika interesting. No. 7000 kertaa. Oho! Wow! Tässäpä on sitten tavoiteltavaa. Garkasta on tuplapinkit, eli sen pelin maksimi noin 1500. Ne on kyllä meikäläinen saanut jo lukemattomia kertoja, ja peruspinkit on tullut myöskin todella monta kertaa. Niin nyt tästä näin sitten täytyy ruveta hunttailemaan Gargantuutsin 7000 X. Tietenkin siihen, kun tuli toi viimeinen äsken toi iso mollukka tähän, niin siinä jos ympärillä olisi pinkkejä, miettikää tarpeeksi, niin kyllähän se luikahtaisi. 7000 kertaa 50 senttiä, siitä voi jokainen ruveta laskemaan, niin ihan mukava mällykäri olisi ollut. Kyllä vain, kyllä vain. Tää on aika... aika tota... vänkä peli näköjään. Tää. Nyt muuta tähän semmoista... ei näitä pelijuttuja, vaan muita juttuja. Menin tuossa kaupassa käymään, niin... en tiedä sitten, oliko se onnen luikahdus. Vasen lonkka nyt. Vähän hellänä. Vasen lonkka kautta vasen kankku. Kankun puolikat. Jumaliste. Kauppa oli menossa. Autosta nousin kauppaan lähin ja... sitten kun on semmosia... mitä nämä nyt on? Siis niinku niitä korokkeita, missä niinku alkaa sitten tavallaan se kävelyosuus, eli parkkipaikka loppuu, niin semmosen reunaan. En yhtään niinku en sitä ruvennut miettimään, vaan kävelin vaan siitä ja just siihen reunaan, niin se oli niinku hidaste tuosta filmistä, kun meikäläinen rojahti vasemmalle kylälle. Siitä kun vanhempi herrasmies tuli sitten perästä, niin minä vaan vinkkasin, että no, tämä oli onnen kaatuminen. Ja en tiedä, kuulkaapa katsotaan, luikahtaako 7000X Gargantuuts pelistä. Oi perhonen. Taitava vielä 20 tähän ja käydään moikkaamassa ihan perus Gargantuunia myöskin. Kyllä on vähän silleen tota... helläkönä. Suoraan vasemmalle kylälle. Siinä olisi ollut... vähän niinku semmoseen aineksia vanhaan hidastettuun johonkin elokuvaan. Oh, sattuuhan sitä. Toki kyllä kannattaa ja pitääkin olla varovainen. Noissa hommeleissa jos pään sattuu lyömään, niin not good. Not good at all. Nauru asioita todellakaan. Joo, oo. Mutta käydäänpäs kuulkaas todellakin katsastamassa, että mitäpä kuuluu. Reactoons. Ihan original garkaan. On mielenkiintoinen peli tämä kyllä, täytyy sanoa. Gargantuuts. No niin, sitten näin. Ja siitä niin. Pikaspinnit vekee 60 senttiä, ei kun menoksi.
pikkusen näytästä ja kuulostaakin sellaiselle seesteiselle. Meiningit täällä näin. Sen heti niinku huomaa kyllä. Ja kuulee ihan äänistäkin. No, se voi muuttua hyvin, hyvin, hyvin nopeasti sitten kyllä. Meiningit sellaiseksi, että alkaa ruveta tuplapinkkejä ja kaikkea muutakin mukavaa luikahtelemaan. Mindit. Mutta ei jaksa tuota. No. Eipä jaksanut sitä niin siitä näin ja noin. Odottakaapa ihan snadi hetki. Mä pirautan tässä puheluun. Laitan tehdäpä näin. Noin 50 ja ei kun antama rullati rullaa. BRB, pieni hetkonen, ei mene kyllä kauaa. Vähän aikaa.
niin, ja taisin minä kuulkaas olla oikeassa tämän vaisuuden kanssa. Että on vähän semmoset vaimeahkot ja vaisut meiningit. Kyllä se Gale tietää nää hommat. 10 kiekkaa tähän vielä ja sitten katsotaan jotain muita pelejä. Muita pelejä. Minä tässä vähän räplään tota kännykkääni samalla. Ei tullut mienoinen. Noin. Ja noin. Jees. No, nyt oli ainakin, tai nyt ainakin aukesi toi Gargantons pönttö. Alku näytti, että ei jumalista, tämmönenkö tämä on, mutta sitten sieltä puhalti kumminkin 100x valtiarallaa. Wild Wild, mistä ei ole minkään valtakunnan hyötyä. Kolmeen kybään tätä ja mikä se olisi sitten? Wireframes pitäisi käydä testailemassa. Rameisia. Ja siihen Wild Wild, mistä ei myöskään ole oikeastaan minkään valtakunnan hyötyä. Tää ei oo karka, sen voin luvata. Otetaanpas nyt tähän kulkkaas näin. Sieltä 3 000. Tuppapinkit. Ja... Ujaa! Ei lähtenyt puiltaan. No, käydäänpä Wild Framesia. Testailemassa. Siitäpä niin. Ja tuossa tuli mieleen, että... Wild Frames. Pelataan tätä. Muutama spinni. Ja... Toi. Crazy Timea sitten. Crazy Timeen. Luotamme. Ei mun pitää lähteä tuossa. Puolen paikkaan pitää olla tuolla jostain muualla päin. Niin. Tehdään tämmönen loppukaneetti. Tai miten se tietysti sanotaan, lopetus. Crazy Timeen. 4 kappaletta 5 €. Tietenkin tästä voitais ottaa nyt vaikka se 7000 kertaa panos. Ei kun meillä on 20 panos. Mitä hittoa? Joo. 7000 kertaa 60 senttiä, niin tietenkin sillä summalla mitä sitten tulee, niin olisi mukavampi lähteä Crazy Timea pelailemaan. Mutta veikkaan, että pääsemme sillä 20. Tuota täytyy ruveta kyllä todellakin hankkaamaan tuota Gargantons-peliä ja siitä sitä 7000x metsästelemään. Vielä 10 kiekkaa tähän. Kyllä sen verran palauttaa, että yli 20 jää. Yi, kun nyt olisi tuohon tuon wildcardin antanut tuonne kekoon tuonne alas. Hyi. Sillä olisi lähtenyt rullaan. Transform. Ja ei minnekään.
Kylläpä oli wildia täällä alhaalla. Wildcard. Silloin kun olisi tämä antanut, tämä wildcard, niin se tänne alas sitten tähän niin wildia, niin rullaa. Anna mulla muuten naalla. Rupesin miettimään, että nyt! Jos mä olisin tässä varmaan, mitään tässä on mennyt puoli tuntia ehkä. Nyt jos ei olisi naalatus ollut päällä, niin en olisi uudelleen kyllä ruvennut. En varma. Ei olisi kyllä salttoakaan enää paljon. No, crazy timeista siellä. Sitten luikahtaakin. Aivan monsterit. Sovittu hommeli. Eiks joo? Eikä todellakaan, eihän se nyt aina kotiutuksia pidäkään tulla. Niin kuin mä oon sanonut näillä videoilla, että ei todellakaan, se ei ole normaali, jos joka talletuksella aina kun pistää 50, pistää 100 tai mitä tahansa nyt laittaakaan, niin aina tulisi kotiutus. No. Jep, nyt sinne crazy time, kun tässä nyt äänet poissa on. Ja. Voi perhonen, älä nyt anna sitä panchin chon chun chan chin chan chin chin chun chaa sinne. Ei oo tulossa onneksi. No. Joo. Nyt vetästään 4 kappaletta 5 euron pötkylöitä ja sitten lopetamme. Noin. Siihenpä luikauttelet nytten, kiitos. Crazy Time 25x eka tähän nyt. Paljon en pyydä. No tämäkin käy. Ja nyt sitten osuu se panchin chon chun cha. Nyt saa osua. Nyt saa osua. Ei ole osumassa. Ja Crazy Time minkä ei jaksa. Siellä on jarrumies. Käsijarru on kunnossa. Ja ei kun uutta pesään vaan. Pyöräätähän nyt meille sinne semmonen megalomaaninen monsteripommi. Jaha. No niin, nyt. X2. Joko nyt? Ja. Nyt oli taas vähän liian löysällä. Käsijarru. Tiedän tuolla takana nimittäin semmonen jarrumies. Tämä systeemi takana, niin tuolla semmonen jarrumies, mikä aina vähän säätelee tätä systeemiä. Coin flip 3x. No niin. Lähelle menee, mutta ei jaksa. Me kymppi ees. Pysähy. Ei. Jees. Kiitti kaikille todella paljon. Mukavaa perjantai-iltaa. Tulevaa perjantai-iltaa jokaiselle tasapuolisesti. Ja jos pelailette, paljon onnea kaikille. Megalomaanisia voittoja, suuria kotiutuksia, hyviä bonaareita. Gargantons, uusi peli. Aukeni ainakin meikäläiselle. 100x panos voitolla. 7000 kertaa panos on maksimivoitto. Ihan mukava. Joo. Ja yli meni. Kyllä, kiitti kaikille. Mukavaa viikonloppua, perjantai-iltaa, kaikkea mahtavaa, mukavaa, suuria voittoja, jne. Me palaamme seuraavan videon parissa sitten astialle uudelleen. Morjentes.